tapahtui olla se, olikohan se karhunpesä video. Se viime talvinen pesä esittelyvideo. Ei ole ollut oikein, no motivaatio on ollut pikkusen hakosessa ja sitten on ollut kaiken näköistä. Ei ollut oikein aikaa tulata näihin videoihin. Kaiken näköisiä juttuja olisi kesken ja ehkä tässä nyt toteuttelenkin niitä, mutta Suomi nähdään. Käytti ulkomaillekin tuossa Roodoksella olevassa viime viikko ja siellä ei ollut kyllä videot mielessä. Oli se tuli kyllä niin tarpeeseen ja kun tuli kun tilaukseen tähän se reissu, jotta kyllä minä vähän pelkäsin, että sieltäkin joku hanhenpesä löytyy kuvattavaksi. Karhun jälkki sillä ei näkynyt ja näytti ne maastot. Se oli se saari aika huonon näköistä karhumaata, niin minä sitten arvelin, että olokko. Siellä en karhuja eikä hanhi sottanut. Vaan semmoinen asiahan minulla oli tässä, että minä eilen kävin turasin. Tai oikeastaan minä eilen, kun viikko sitten tein, että se kevään mittaan toteuttanut pienen valokuvanäyttelyn karhuaiheisista valokuvista. Se on tuolla Ilomantsissa Katrivalan kulttuurikeskuksessa. Eilen oli avaajaispäivä ja me laitan tähän johonkin ne, että miten se on auki. Se on siellä koko kesään tuonne karhufestivaaleille, eli onko se 10.8. saakka. Ja sitten mie kerran kimpsun ja kampsun sitä pois ja myyn ne kuvat, jos niitä joku ostaa, taikka sitten rupen miettimään jotain uutta. Jälkimmäinen on todennäköisempi vaihtoehto, että kuvia kukaan kuitenkaan osta, mutta siellä on kuitenkin semmoinen noin 25 kuvan näyttely, minkä minä siihen yläkerran käytävälle turasin ikkunoihin ja ovien väliin sinne seinälle sen, minkä sinne mahtui niitä kuvia laittamaan, niin pistin esitteelle. Jotta käykkihän kahtomassa kaikki, ketkä Ilomantsissa kulukkoon, niin mitä minä sen laitoin. Se oli talvella, kun sitä minulta pyydettiin ja sitä ruvettiin suunnittelemaan, niin minä mietin, että minkälaisista luontokuvista minä sen tien. Sen koko homman, mutta sitten se karhu jotenkin hyvin luontaisesti tuli siihen. Minä arvelin, että minä saan siitä semmoisen kohtalaisen kokonaisvaltaisen hieman erilaisen näyttelyn aikaan. Nehän ei ole mitään hirveän teknisiä tai hienoja tai taiteellisia niin minun kuvat, mutta niiden tarkoitus on esittää vähän sitä karhua siinä omassa ympäristössään. Ei ole mitään semmosia hyvin yksityiskohtaisia eikä lähikuvia karhusta. Niitä on maailman sivu ihan täynnä. Niitä on kuvattu minun mielestä liikaakin niitä kuvia tuolla Kainuussa olevilla kaupallisilla kopeilla. Minun tuossa näyttelyssäni on onkohan siellä kaksi minun omasta kojusta otettu kuvaa. Ja siitäkin hommasta voin joku päivä tehdä tuotekatokkeen. Ikinä tuossa kohtaa nähnyt teertä ja taas näin. Mihinkä se on mänössä? Ja Niin mihinkä minä jäin? Siihen niin kaupallisiin kojuihin ja siihen minun omaan kojuhomma. Joo. Niin me voin tehdä siitä joku päivä videon sitten minun omia ajatuksia tuosta karhun kuvaamisesta ja sen etiikasta ja sitten ajatuksista liittyen muun muassa tähän kaavalliseen valokuvaamiseen ja sitten kaikkiin muihin tämmöisiin asioihin. Se on ehkä semmoinen asia, mistä ei puhuta ikinä liikkoon, niin minä voisin sitä vähän palauttaa. Mutta tämän sivun vaan minulla on joskus ollut tavoitteena ja ajatuksena semmoinen, että voisin tehdä joku kerta semmoisen karhun vuosiaiheeseen, ihan vuoden kierron. Talvipesän juttuja ja kaikkia muuta laittaisin. Tässä nyt ei ihan se visio vielä täyttynyt, mutta aika lähellä ollaan jo. Joo, että jos me tätä ajatusta jalosta, jos se on sopivassa paikassa, niin siitä voi joskus vielä semmoinen muodostaa. No, ajatuksena oli myös se, että kun me teen tuommoisia kuvia, missä karhu on melko pienenä
kohteena ja sitten siinä on paljon sitä maisemaa, niin siinä tulisi se karhu elintavat myös esille ja karhu eläimenä siinä omassa maisemassaan, että tuota, jos ajatellaan, että kuinka paljon maailmassa on niitä samoilta suolta, tai minkälaisia karhukuvat yleensä on. No hyvät, no julkisuudessa paljon nähdyt kuvat, niin nehän on niitä kuvia sieltä samoilta suolampien rannoilta niiden lokkien kanssa, ne karhut niissä kuvissa. Mutta montako kuvaa, hypekuvaa olette nähnyt karhusta esimerkiksi tiellä kävelemässä? Niin joo, aika vähän. Ja tota, yksi keskeinen ajatus nimenomaan siinä, että pikkusen haastan sitä katsojaa käyttämään aikaa siihen kuvan kahtomiseen, koska nykyisin ihmisillä on todella huono, siis ihan aikuisilla ihmisilläkin on todella huono keskittymiskyky, että kuvaa ei säämältä ollenkaan enää. Ja sitä ei maltata pysähty kahtomaan. Kaikki tarjoilla niin valaamina niin helposti, niin nyt pikkusen jäis joku edes kahtumaan, että mistähän se, mikähän tässä on tämä kuvassa on tämä idea, että jos on karhuaiheinen näyttely, se näkyy pelkkä mehtä, niin todennäköisesti se karhukin se teosta löytyy. Ja se jollain tavalla liittyy ainakin väljästi karhuun, se kuva. Mikä sillä tiellä nyt on? Joku havukka on täällä rypeämässä. Pitäisikö tuosta ottaa pari valokuvaa? Että nykyaikainen suurpetopolitiikka on kaikille pelkkä kirous ja että tuota meidät yritetään maaseudulta häättää ja kaikki maaseudun ihmiset kärsii suurpedoista, niin ei se pidä kyllä paikkaansa, että tuota, kyllä sellaisella sosiaalisen median alustoilla kohkaava porukka, niin se on aika pieni vähemmistö, että kyllä täällä minun kaltaisia ihmisiä vaan melko paljon, että kyllähän meille on tuota niin nuo suurpedot tärkeä asia, ketkä asuttaa Pohjois-Karjalassa esimerkiksi näillä karhumailla, että kyllä kun minä esimerkiksi on juttelin vaikka tuolla avajaistapahtumassa niin monien vanhempien ihmisten kanssa noista, niin oli hirveän mukavia tarinoita ja kyllä ne vaan kaikki yhtä innoissaan, miten me selvittiin ja tuota kohtaamisesta karhujen ja muihin kanssa. Ja haluaisin, että karhut ja suurpedot yleensä nähtäisi meillä enemmänkin rikkautena ja mahdollisuutena kuin pelkästään tuota niin uhkana. Nyt tämä keskustelu somessa on vähän liikaa polarisoitunut ja siellä on liian äärimmäiset nämä mielipiteet, että kyllähän niin pitää osata nauttia ja iloita siitä mitä meillä on, että kyllä tuota meidän maaseudulla on paljon muitakin uhkia ja tää kaikkea me yritän näille mun valokuvilla ja videoilla tuon julki, että tuota, ja toivottavasti se jollain tavalla välittyy tuosta minun pienestä valokuvanäyttelystä. Siellä on kaksi muutakin näyttelijäasettajia, ne ei ole valokuvia, mutta ne on muuten enemmän niin kuin taidenäyttelyitä. Tosi hienoja juttuja on käykkeen kahtomassa. Lasermedia Joensuussa teki jälleen kerran erinomaiset kuvat. Kiitoksia paljon Joukolle ja muille. On tehty Lasermedian kanssa ennenkin myyntikuvia ja näyttelykuvia monenlaisia ja homma pelompaa kyllä aina, että jos missä tarvitte erinomaisia painotuotteita, niin Joensuun Lasermedia ottakee yhteyttä ja tuota, sieltä suosittelen kovasti, että kiitos paljon. Mie yritän ensi viikolla saada aikaa, että me väisin sinne jonkunnäköisen tuon vieraskirjan, niin kuitatkee siihen.
jos käytte kaahtomassa. Ei sitä tiedä, vaikka syksyn, alakusyksyn loppukesän mittaan sitten järjestäisin jonkun arvonnan taikka jonkun sinne. Sen pohjalta katellaan. Mutta kuitenkin jätän sinne semmosen, niin laittakaa siihen kuka oli ja kuka kävi. Semmosta. Muistakaa että painot tuosta videon alta perkele pyy meinas nytten jäähän alle. Ja poikaset oli tuossa ihan reunassa. Ihan varoittamatta mutkan takkoon tuli vaan väistin. Muistakkeahan painoa tilaa painiketta ja kello päälle siitä, niin saatte näitä videoita sitten kun mitä sitä tein. Ja Instassa on vähän hiljaisempaa kanssa nyt tämän muutaman viikon, mutta käykkeen tilailemassa. Ja Facebookissa erää luonto, kun pois Tuomo Turussa, tulee harvakselta, mutta tulee kuitenkin, että tykittäkääpä sinnekin sitä peukkua. Kiitoksia kaikille, ketkä jaksoi tänne asti kahtoon. Ja nyt seuraavaksi kesän mittaan, vaikka pian tämän kauden asiaksi, mänkee sinne Ilomantsiin kahtomaan sitä näyttelyä. Semmosta. Oli vähän sekaava video, mutta pitää sekaava on kyllä mies. No tervetuloa.